Moikka! Tervetuloa kanavalle. Tänään mä jatkan tätä Baldurs Gate-peliä, mikä jäi viimeksi aika pahasti kesken. Pääsin vasta ihan siihen alkuun siinä pelissä ja nyt mä ajattelin, että nyt lähdetään jatkaa siitä, mihin sitten viimeksi jäätiin. Eli mä tipahdin sieltä aluksesta ja nyt mä oon siellä rannalla. Katsotaan mihin se jatkuu. Okei, nyt mä oon täällä rannalla. Mulla on Shadowheart on tässä vieressä. Mikä toi on? Joku palikka kädessä. Herätä hänet. Okei, katsotaan. Joku artefakti. Mä otan ton herätä hänet. You're alive. I'm alive. How is this possible? True. Mä laitan, että Seems like we're the lucky eikä ole ones, väliä, kunhan judging by tiedetään, all että the ollaan täällä. corpses strewn about. I remember the ship. I remember falling. Then nothing. Okei, hän ei muista mitään, paitsi tippumisen. Mä kysyn, että mitä tapahtui meidän Git-ystävälle? Katsotaan. You might want to reconsider calling her a friend. Looks like she ran off without us. Ahaa. En mä usko, että se lähti. You're more concerned for her than she is for you, clearly. We need to take care of ourselves. First things first, we need supplies, shelter, and most of all, a healer. We might have escaped, but we still have these little monsters in our heads. Totta. Okei, mä tulin nyt tänne rantaa luuttaamaan. Eli Fresh water. mikä There must tää be a on? settlement somewhere nearby. Joku kirja. Okei, tää kansi ottaa varmaan mukaan. Joo, toi Shadowheart oli ihan oikeasti. Pitää etsiä siis jotain ruokaa ja sitten myöskin joku hiilausjuttu. Okei, ottaa tää. Okei, me mennään tutkimaan nyt paikkoja. Mulla ei aavistustakaan mihin mä oon menossa, mutta mä lähden nyt tutkimaan. Hei, tuolla on joku tyyppi. Mennään kattoo tota. Hetkinen, toi on muuten yksi näistä päähahmoista. Hurry! I've got one of those brain things cornered. There, in the grass. You can kill it, can't you? Like you killed the others? Mitä? Tää pyytää tappaa jonkun elukan vai? Vastataan easily stand back. Okei. There. Can you see it? Mikä siellä on? Apua! Ei mitään. Shh. Not a sound. Not if you want to keep that darling neck of yours. Ei And vitsi. you, keep your distance. No need for this to get messy. I need her alive. Stow that blade, or I'll show you just how messy things can get. Promises. But I have other business, I'm afraid. Now, I saw you on the ship, didn't I? Not? Okei, mitäs tähän vastataan? Mä vastaan shake your Don't head. lie to me. Your mind twists. You're looking out of unfamiliar eyes, prowling dark, busy streets. You try to hold the memory, but it fades to the worm. The light, the fear. What was that? What's going on? Mitä tapahtuu? Se on, se on se Mind Flayer's Worm. Oho. Okei, eli toi Mind Flayeri aiheuttaa mulle näitä päähän tämmösiä. You're not one of them. They took you. Just the same as me. And to think, I was ready to decorate the ground with your innards. Apologies. Tää oli valmis mun sisuksilla
sisustelemaan. Okei. Mä otan tän apology accepted. Mä luulen, että toi voisi olla. A kindred spirit. My name's Astarion. I was in Baldur's Gate when those beasts snatched me. Okei. Eli tää oli Baldur's Gateillä silloin, kun nää hirviöt hyökkäs. Okei, mitäs mä vastaisin? Mä voisin vastata, että onks mä myöskin Balduriasta, mutta mä laitan tänne, että kerron You've been oman busy. tarinani. So, did you learn anything about these worms while wandering the ship? Opinko madoista jotain tuolla laivassa? Mä vastaan, että että me ei haluta niitä meidän päähän. Of that much we can be certain. These worms are already affecting me. I can feel it. Now, what to do about it? Okei, mä sain ton Astarionin nyt mukaan. Me tultiin takas tänne näin nyt tähän mestaan. Hei, tää on vielä hengissä. This is the thing that abducted you. You could end its life here and now, if only you didn't feel compassion. Compassion? Ai jaha. Et mä tunnen myötätuntoa tätä kohtaa vai? Minkä mä vastaan? Annanko vähän emotioni tälle? Vai? Mä laitan tän ekan. Give in to the emotion. The poor creature is on the brink of death, but there's still time. You'd give your life to save it, to nurse it back to health. But then the feeling slips. The creature's mind seems to focus elsewhere. Okei, ei ihan onnistunut vai? Okei, mä otan tän concentrate on its thoughts. Nyt tuli noppa. Mä yritän keskittyä tän ajatuksiin. Eikä. Ei onnistunut. Mokasi. Oh no. You try to break through, but its mind is impenetrable. With a last surge of defiance, it slaps your efforts away. The monster lies exhausted, defeated. Its eyes, wet orange pearls, radiate malice. Okei. Ei enempää sympatiaa. Mulla on 2 vaihtoehtoa. Sulje silmät ikuisesti, mä otan sen. Oi. Oh no. Se on mennyttä. Monster. Death is too good for it. Mennään eteenpäin. Hei, täällä on joku tilanne. Zoru was right. Yellow as a toad and twice as ugly. The thing's dangerous. Leave it for the goblins to kill. And if it escapes, how will you... Oh, a guest. Your skull pounds in response to the prisoner's white-hot stare. Her lips don't move, yet you hear her voice. Get rid of them. No, okei. Tää haluu eroa näistä tyypeistä. No ei mikään ihminen on laittanut tän tänne vankiin. Otetaan tää. Minkä mä näistä otan? Otan tän paladin. Critical success, yes. She's right. Let's go. We need to check out that blast. On varmaan pakko kysyä toi eka. Observe and listen. You'll hear goblins. Okei, nyt mä voin avaa tän laeselin. Katsotaan, mun pitää ampua tää alas täältä näin hetki. Otetaan toi nuoli. Sai houkuteltu ne veket täältä näin. Noniin. The tadpole hasn't yet scrambled all your senses. Auspicious. But the longer we wait, the more it consumes. My people possess the cure for this infection. I must find a creche. You will join me.
Careful. She obviously sees your kindness as weakness. Don't let her take advantage. Tää haluaa löytää jonkun Gretchen tää Laesel. You have made an ally from Kresh Kalir. Few know such fortune. Call me Lae'zel. I'll trust your judgment, but I won't trust her. Not until I've gotten the measure of her. You've a sharp tongue, elf. Would that your mind proved its equal. Half elf. I suppose the finer details are lost on a creature like you. Come. The Horned Ones mentioned a camp. One there, this Zoru, has seen Githyanki. A Kresh must be near. We will ask this Zoru where he has seen my kin. Okei. Level up tuli näköjään. Noniin, tää on nyt vapautettu. Jes, hyvä. Okei, täältä löytyy joku tällainen, hei täällä on jotain tyyppejä. Chapel. You! Not another step, hear me? Boss! Got company up here! Tuleeko fightti? What's this then? Trying to creep around us and loot the crypt? Not happening. Or is it the ship you're after? Don't matter either way. It's ours. All of it. Mun pitää saada nää veiket, että mä haluan tutkia tän paikan. That ship is full of monsters. I wouldn't go near it. Toi voisi olla aika hyvä. Mä yritän suostutella ne veike, otetaan toi. Toivottavasti onnistuu. Jes, onnistuu. Noniin, se oli hyvä. Well, in that case... Come on, you lot. No point in getting killed. Second worm gets the cheese and all. Second mouse gets the cheese, no? Nobody's getting any damn cheese. Now move it! Oh yes, Would it nää be lähti quicker veke. to kill them? Okei, me päästään tutkimaan tätä paikkaa nyt varmaankin. Meitä ne alas kattoo. Vitsi, tää on hienon näköinen tää peli. Tää on aivan käsittämättömän hieno. Mikä toi on? Tässä on niin paljon katsottavaa. Katsotaan tää. Text is too faded. Doesn't tell me who was worshipped here. Ei se näy siinä. Ei näy ketä ne on palvonut, okei. Tuossa on joku reikä tossa maassa muuten. Hetkinen. Okei, katsotaan tää. Pääseeköhän tonne alaskin? Okei, tää on... There's something underneath here. Mä en tiedä millä mä saan tän rikki. Pitää mun käyttää jotain voimia. Kokeillaan tätä. Ei kai toiminut. Pitääkö siihen vaan mennä päälle? There's Katsotaan. something underneath here. Jep. Mennään siihen päälle. Oi! Okei, se auttoi. Se auttoi. Noniin. Refektori. Oh no, nyt joudutaan fightiin. Tyypit tulee, okei. Me ollaan valmiina täällä. Mitä Astarion tekee? Eikä. Ei, silloin heltti huono. Hetkinen, mun täytyy hiilaa se, oottakas. Mä otan ton. Noniin. Sieltä lähti. Sahti Astarion jaloilleen. Okei, mä pääsen nyt fighttaamaan. Silloin vieläkin toi heltti vähän huono, mutta ei se mitään. Kyllä me päästään nyt eteenpäin. Okei, me selvittiin tuo äskeinen fight. Se oli aika tiukka taisto, mutta kyllä ihan säily hengissä kaikki tyypit. Mä juttelen vähän tän Shadowheartin kanssa. Look in her eyes. Let's just hope she reserves those impulses for any common foes. Voisin kysyä noista siitä artefaktista tarkemmin. Joo, mä kysyn ton There's eka. no story. None that you're entitled to hear anyway. Just forget you ever saw it. Ei halua kertoa. Okei. Siinä on jotain. Okei, no mut mulla on itellä tää artefakti täällä. Curious Vähän tutkin ornate tätä. box. Its many sides are engraved with indecipherable glyphs. Otetaan.
Tuo investigation voisi olla aika jees. Mä haluan tutkia tätä vähän lähemmin, mikä tää nyt on. Joo, tota on eka. Oho, no, noppa ratkaisee. Jes, onnistu. No openings you can see, yet you sense something inside it. No, ei voi avaa vai? I've seen markings like these. Ancient Githyanki inscriptions. Whatever this box, it's significant. Okei. Eli toi on jotain Githyanki-kirjoitusta vai? Selvä. Mä en saa sitä auki ilmeisesti. Vai saanko auki? Mä laitan continue. The box doesn't yield. Those runes. This object must hold great power. It will not yield to our hands alone. Okei. Drop it on the ground. Mä laitan tän pois. Ei me voida tätä ainakaan hävittää kyllä. Tää on varmaan aika tärkeä. Pannaan veke. Okei, me tultiin tänne aluksen putoamispaikalle uudelleen. Mulla oli jäänyt näkemättä täältä miljoona juttua. Täällä on tällainen. From it erratically, as if malfunctioning. It looks slightly dangerous. Tää on vaaralliselta, joo. Mut me kosketaan siihen silti. Mä otin muuten tän Laeselin vaatteet käyttöön. Tässä on paremmat armorit kuin mitä mulla oli itellä. Oh. A hand? Anyone? Gale. Tää Gale on muuten päähahmo. Slap the hand. Ehkä me otetaan toi kolmonen. Grab the hand and pull. Täytyy se varmaan vetästä tuolta veke. Riippuu nopasta mitä saadaan. Kokeillaan onnea. Onnistu. Yes. Saadaan Gale ulos sieltä portaalista. That's it! Go on! Keep pulling! Oh. Tulihan se sieltä. Oh. Hello. I'm Gale of Waterdeep. Apologies. I'm usually better at this. Hello. No ei tää varmaan anteeksi tarvitse pyydellä. Kysyn nyt onko se kunnossa. A bit shocked, but friend, it's a relief and a pleasure to make your acquaintance. Say, but I know you, don't I? In a manner of speaking. You were on the Norse Lloyd as well. Oliks tääkin tuolla aluksella? Mitä tälle kannattaa vastata? Tässä kannattaa kyllä silleen taktikoida, että mitä haluaa vastata näille. Mutta me nyt varmaan vastataan tälle ihan niinku oikein. Vastaan I can only assume you too were on the receiving end of a rather unwelcome insertion in the ocular region. Mä laitan tälle, että go on. The Kertoo insertee enemmän we lisää speak of, näistä. this parasite, are you aware that after a period of excruciating gestation it will turn us into mind flayers? It's a process known as ceremorphosis, and let me assure you, it is to be avoided. You don't happen to be a cleric by any chance, do you? A doctor? Surgeon? Uncannily adroit with a knitting needle? Ei, en You oo seem to mitään know näistä. enough about our condition to realize it's beyond most clerics' skills. Most, no doubt, but I find myself hoping to be in the presence of the few. You don't happen to be one of them. Okei, me juteltiin ton Galein kanssa tuo jonkun hetken. Ui, nyt tultiin jonnekin uudelle alueelle. Zevlor's orders! That pack of goblins will be on us any second! What's going on?
Goblins are on our tail! Open the gate, Zevlor, now! You let goblins here? Where is the druid? Please! There's no time! Tää nyt näytä hyvältä. By the nine hells! Open the gate! Mihin mä tulin oikein? Okei, me tultiin suoraan taistelutantereelle. Okei, pitää valmistautua. Mä yritän nyt alkaa käyttää näitä vähän, kun mulla on kaikkia täällä näitä taikahommia, niin mä yritän nyt käyttää näitä tässä fightissa. Eli tosiaan mä vaihoin näitä vaatteita näillä hahmoilla. Niin mulla on nyt itellä parempi armori kuin tällä Laeselilla. Okei, katsotaan, lähdetään liikkeelle tässä näin. Pitää taistella noi tyypit, että me päästään tonne. Tossa on tommonen portti, mä yritän petästä siitä läpi. Täytyy vaan katsoa, että mitäs me nyt tehtäis tää homma. Täällä on joka paikassa näitä punaisia tyyppejä. Menen tohon. Noin. Sitten mä saisin tästä tohon ehkä sitten. Toi. Oh yes. Osu. Mä ehkä pysäytän ton vuoron tohon. Nyt on näiden vuoro hyökätä. Ai. Pestin ton suoraan tulilinjalle. Astarion. Pitäisikö mun siirtää tää Astarion? On my way. Näillä on siis kaikilla jotain omia niinku taikavoimia. Tästä mä isken nyt tuohon. Yes. Okei, mä pysäytän ton. Toi epäonnistui. Okei, nyt se on mun vuoro. Mä yritän pysyä kaukana, mä voisin käyttää jotain. Hei, mulla on täällä tällainen blessingi, mä käytän tätä. Mä voin tällä mä kokeilen, tää on nyt mun eka kerta. Tällä voi ilmeisesti siunata niinku nää tyypit ennen tätä taistelua. Eli mun pitää 3 tyyppiä niinku valkkaa tässä. Nyt kun mä haluan siunata niin sanotusti tähän taisteluun. Okei, se oli siinä. Okei, toi fight on nyt ohi. Mä yritän suostutella tän Sevlorin, että tää väkivalta ei oo nyt ratkaisu tässä hommassa. Mä yritän päästä ton portin läpi. Ei hyvä näytä. Mä epäonnistuin. Ei onnistu. Hei, kun roll again. Mä voin uudelleen pyöräyttää. Okei, kokeillaan. Noniin, nyt on. Nyt tulikin pari noppaa, okei. You're right. There's too much at stake. Worried about your precious eyes, the both of you. Enough! Squabbling is pointless. The goblins have found us. At least we agree on that. More goblin vermin could be on their way. Okei, eli noi pelkää nyt näitä goblineita, nää tyypit. Time to pack. We need to leave. Again. Okei, me päästiin tonne portista sisään. Tää on taas tämmönen uusi paikka, missä on ihan sikana katsottavaa. Mä menen nyt vaikka tähän suuntaan katselemaan. Katsotaan tätä aluetta. Täällä on jengi. Täällä varmaan jotain tapahtuukin. Please, let us through. Let my daughter go right now! She's a thief, hellspawn. And you will wait for Korga's judgment. Now get back! Oh, let me through, Mragrasham, or I'll rip your damn throat out! Okei. Tää menee mielenkiintoiseksi. Täällä on näköjään tätä porukkaa, jotka muuttuu karhuiksi. On tullut nähty muutamia kohtauksia noissa videoissa ja muissa, niin
Ne on ollut hyviä. Calm, Magrin. Give her a chance. You, get back! Ei me mennä taaksepäin, mä haluan päästä eteenpäin. No, and you'll find trouble all the same unless you get out of my sight. A moment, Giona. What? Oh, I understand. You. Apparently Korga wants to see you. Go ahead. Noniin. Okei, eli siellä on joku tyyppi, joka haluaa nähdä mut. Sacred Pool, paikan nimi, okei. Mä en tiedä missä se on se tyyppi, kenet mun pitää nyt tapaa, mutta... Missä toi sininen tyyppi on? Mä pystyn kattoo tätä karttaa, tää aina aukenee sitä mukaan kun mä meen johonkin paikkaan. Tää on nyt missä mä oon, niin on Emerald Grove. Me ollaan niinku tossa, missä on noi siniset pisteet. Sä juttelet tälle. Okei. Mä juttelin ton Volon kanssa tossa äsken, mutta hän vaan kyseli kaiken maailman kysymyksiä ja... Okei. Ai kauhea. Please. I'm sorry. This is madness, Korga. She's just A what, Wrath? A thief? A poison? A threat? I will imprison the devil. And I will cast out every stranger. Mitä ihmettä? Tää uhkailee tällä käärmeellä. Mä laitan, että... Tää vika. We will speak soon enough. First, judgment must be passed. The parasite eats our food, drinks our water, then steals our most holy idol in thanks. Wrath, lock her up. She remains here until the rite is complete. And keep still, devil. Tila is restless. Come, Korga. We took back the idol. Surely... Do it. Apua. Opas häijy. Mitäs me tähän vastataan? Eivätkö druidit yleensä niin kuin tykkää harmoniasta? Kuulostaa vähän oudolta tää touhu, mutta voisin käyttää persuasionia tai sitten paladiniikin. Mitäs me tähän vastataan? Tää meneekin vaikeaksi. Mä yritän niinku miettiä mikä olisi järkevyys vastaa tässä tilanteessa. Ota tuo eka. Onnistu. I hear the Tree Father's spirit in your words. It is as you say. Sifisif, Tila, to me! Out, thief. My grace has its limits. It hurts. Huh? Thank you, Korga. Master Halsin... Halsin isn't here. Keep his name off your tongue, lest Tila pierce it. Okei. Save Arabella. Okei, täällä on tällainen tyyppi kuin Netsi ja mä kysyn häneltä. There. It's up to her now. Life or death. Now, what was it you needed? Okei, hän pystyy näköjään hiilaamaan. Mä tarviin apua. I do what I can. For most folks, that's enough. Come here. Let's have a look at you. You seem healthy enough. A bit tired around the eyes, maybe. Voi olla vähän väsynyt. Some sort of bug? Or... Wait, did it look like a tadpole? But from your worst nightmare? All slime, teeth and tentacles. Mä yritän nyt kysyä apua tähän parasiittiin. Toi eka. I'll do what I can. Come, follow me. I might be able to help. We need to be quick. This way.
Mä toivon, että tää netti pystyy auttamaan mua nyt tän parasiitin kanssa, mikä mun päässä on. It's why he joined the adventurers on their expedition. To find out what was happening. A pity you got me instead of him. He understands these things. Studied them. Still, we have options. All right. Let's see what we can do. Okei. Eli joku toinen olisi ollut parempi hiilaa. Otetaan tää eka. Now, tell me what's been happening. Any symptoms? Strange events? Mä otan kaiken avun vastaan. Onko tapahtunut jotain omituista tai omituisia tuntemuksia? Otetaan ekaan. Victims can identify each other. Not that the others know they're victims, of course. How'd you pick up the parasite? Halsin was desperate to find where all this was happening. Elikkä Halsin halusi etsiä, mitä täällä tapahtuu. Halsin on tää karhumies, mä tiedän hänet ennalta. Tää on a mind flayer ship. A mind flayer ship? But Master Halsin was sure. Look, you've been straight with me, so I'll be straight with you. You're dangerous. If you transform here, we're all dead. But you seem like a good soul. You deserve a chance to save yourself. Mind flayeriksi. This is a vial of wyvern poison. Swear to me, you'll swallow it if you feel any symptoms. Okei. Hän on antamassa mulle myrkkyä, mutta ei kuulosta hyvältä. Hän haluaa, että mä vannon, että mä otan sen. Mä otan, että alright, anna mulle se. Miksi hän haluaa, että mä vannon? Okei, no vannotaan. I hope it doesn't come to that, but thank you. Here. You know, I've spent my life treating folk and never once saw a mind flayer infection. Then suddenly, there's dozens of you. Maybe more. Master Halsin and I were tracking them, studying them, trying to figure out what the hells was going on. Because you should all be changing. There should be a small army of mind flayers out there. But you're not. Weird powers aside, you seem perfectly normal. Okei, eli tää ja Halsin on niinku etsinyt tätä näin, mitä tää niinku on. Sinun olisi pitänyt oppia jotakin tutkimalla niitä. Pitäisiköhän mun vastaa tää näin. Mind flayers reproduce by infecting someone with their parasite. 7 gruesome days later, the victim transforms and a new mind flayer is born. The thing in your skull, though, it's different to anything in our records. It's one of their worms for sure. But this one gives you powers. Telepathic connections. And it doesn't turn you into one of them. Not yet, anyhow. Okei. Go on. Say it. You think I'm a monster? Jaa. Aika monsterimaista käytöstä kyllä joo, mutta täytyy vähän taktikoida. Mä otan ton you're protecting your own. Suojelit omiasi. Grace, then you speak truth. You surprised me twice over. A shame the grace period ends. The Viper's fangs have been bared. She must guard her brood. No matter. I took back the idol of Sylvanus, and the rite is resumed. We will seal the grove, free from harm, free of intruders. Okei.
Ehkä me vastataan tähän tuo eka. Varmaan ehkä järkevin. Joo, otetaan tuo eka. The right of thorns. It is the Tree Father's gift that none come to harm. When we speak the final prayer, the great vine will sprout forth. The grove will be cloaked in bramble and thorn. No one enters, no one leaves. Sanctuary. None of this can happen while Outlanders infect us. Sylvanus demands that we choke them out. Aha. En nyt ihan ymmärrä puolikkaan tästä näin, mutta vastataan nyt jotakin tähän. Hey, yet the child walks free. You showed great mettle at the gate. The mettle of a skilled sword for hire. I want you to provide your services to the tiefling leader. Zevlor, he's called. Offer to guide the Outlanders out of the grove. I'm sure they'll reward you well. They're to be gone before final prayer. If they are not, the Viper must strike. Okei, tää on mulle tehtävä. Mun pitää varmaan mennä puhumaan Zevlorille. Otetaan eka. You will do more than speak. This tale ends but one way. With the Outlander rot cleansed, and the grove forever shrouded. Okei, pelastetaan tää tytär nyt, että se on se vanhemmat. Like that again, and I'll feed you to a knoll. Mom, I'm fine. Stop it. Our little Hellion told us what happened. Thank you. Don't know what we do without her. Okei, saatiin pelastettu tää Arabella. Pitäisikö laittaa tuo eka? Toivottavasti nähdään vähän paremmissa olosuhteissa. Eikä tuo eka on varmaan aika jees. Vastaan se. Likewise. Arabella? Thank you for helping me. Siitä tuli reward. Siitä tuli palkinto, okei. Your mother was a heartbeat away from fighting a bear. Isn't that how Mum usually is? Quiet, you pup. Okei, täällä on joku Sorru-niminen tyyppi. Mä juttelen vielä tässä. My friend's blood not enough. Come to rip me open too. In Kresh Kalir, a formal greeting begins with a bow. Is this monster with you? Laitetaan, You että dare Laajaselle interrupt. Has the rauhoituu tadpole vähän. ravaged your senses? Ei oo mennyt nyt kyllä vielä vaistot mihinkään, mutta Bow. antaa Laajaselle nyt tehdä jotain. Vähän pomottaa. Voi ei. Lower. No, pitäisikö vähän niinku vähän hillitä nyt. Laitan that's enough. You dare interrupt. Has the tadpole ravaged your senses? Tää suuttuu mulle. Mä laitan tän, että nyt on hiljempaa. Okei. Annetaan hänen hengittää välillä. Voisiko olla? Laitetaan toka. Thanks. What do you want from me? En oo ihan itekään varma, On mutta the road, informaatiota. Baldur's Gate, near the mountain pass. Saw us for we saw it. Jammed its blade through Yul's belly, straight to the other side. And I just ran. The map. Show me. Tulee updatea tonne ylös koko ajan. Eiköhän tää
Laitetaan, että kiitos avusta. Ja pahoittelut tän mun joukon puolesta. Alright. Okei, lähdetään kattoo sitä Sevloria nyt. Mä katon nopea, täällä on tää Guest Journal. Eli täällä on nyt Find the Kid Yankee Gretche. Täällä on nyt nää pääquestit. Mulla on siis se Halsin homma. Eli Halsin pitää vapauttaa ja toi Gretche pitää löytää. Jatketaan sinne Sevlorin luokse. Mä katon vielä vähän tätä karttaa. Okei, mä luulen, että tää on sopiva kohta lopettaa tällä erää. Mä jatkan tästä näin sitten saman tien seuraavassa videossa. Ei muuta kuin kiitos tosi paljon, kun katsoit tämän videon ja me nähdään taas. Ja jos sä tykkäsit ja teit ihmeessä tykkäystä ja käy tilaa kanavaa. Moikka!